Toimitettu tiedotusohjelma ei ole mikä tahansa neti-tv:ssä pyörivä juttu. Se tehdään asiallisesta aiheesta, journalistisella otteella ja alan parhaita teknisiä käytäntöjä noudattaen. Näin tiedotusohjelma erottuu internetin monenkirjavasta videotarjonnasta edukseen. Ohjelma on miellyttävä katsoa ja sanoman uskottavuus säilyy. Toimitetun tiedotusohjelman tekeminen ei vaadi pitkää palaveerausta tai raskasta suunnittelua. Kun aihe, haastateltavat ja kuvauspaikat ovat tiedossa, tuotantoyhtiö hoitaa ohjelman teon nopeasti ja joustavasti. Meidät yllätti varmaan se, että kuinka helposti se syntyy se, se materiaali niin kuin meidän että Meitä aika pienellä vaivalla saatiin aikaiseksi se lopputulos. Tuotanto lähtee alkuun siitä, että InMine Production ja asiakas sopivat ohjelman aiheen ja sen käsittelytavan. Haastateltavat kuvauspaikat ja ajat mietitään yhteistyössä ja niistä muodostuu ohjelman tuotantosuunnitelma. Sen jälkeen tuotantoyhtiö kuvaa, haastattelee ja tekee materiaalien pohjalta tarkan käsikirjoituksen ohjelmaan. Asiakas saa käsikirjoituksen nähtäväkseen ennen ohjelman editointia ja tällöin siihen tehdään tarvittavat muutokset. Tuotantoyhtiö editoi ohjelman, se toimitetaan asiakkaalle vielä kommentoitavaksi ja viimeistellään. Asiakas saa ohjelman tarvitsemassaan muodossa. Totta kai meille on tärkeää sekin tietää se, että kuinka tämä meidän kommunikointi toimii, kuinka monta ihmistä me tavoitetaan näillä. Ja positiiv positiivisia kokemuksia on saatu myöskin siltä saralta, että me on huomattu, että näitä videoita ihmiset mielellään katsoo. Ja niitä ladataan jopa omille koneille, että voidaan katsoa sitten tuolla lentokoneessa ja työmatkoilla, kun sopivaa aikaa on. Ohjelmaformaatti on joustava. Toimitettu tiedotusohjelma voi olla parin minuutin tunnelmakuvaus. Kuvaaja käy tallentamassa esimerkiksi jonkin tilaisuuden, materiaali leikataan ja toimittaja tekee siihen sopivan spiikin. Toisaalta se voi olla laajempi juttu, joka kuvataan yhdessä tai useammassa kohteessa. Myös juttusarjojen tekeminen on mahdollista. Toimitettu tiedotusohjelma on kiinnostavaa sisältöä, jonka yleisö haluaa katsoa ja muistaa. Huolellisesti suunniteltu kampanja tuo kohdeyleisön ohjelman äärelle. Nettiyhteisöt elävät lähes reaaliajassa ja tieto kiinnostavasta ohjelmasta leviää nopeasti. Lisäksi hyvä esitys kestää aikaa ja useampia katselukertoja.